Andre. Jakaa Ventoniemelle. Ventoniemi haastaa nyt Pitsi Remundia postissa ja ukottaa. Kurri haelee 200 kontaktin, mutta vireitä ei tosiaan tässä ole ja pallo raudoista pihalle. Pitsi Remund ottanut jo 3 heittoa tähän otteluun. Ja toiseen päähän Andre. Pistää pallon pussiin Ziegler. Ziegler heittoa raudoista pihalle. Ventoniemi käy hoppaamassa itselleen hyökkäyslypallon ja pistää hookheiton. Pitsi Remundin edestä. Marttinen haastaa välittömästi ja pääsee purehtimaan tuonne Kurille saakka. Helppo työ viimeistellä. Pää haastaa välittömästi. Ja haastaa onnistuneesti. Kaa Heinoselle. Jälleen Andriin 3 pisteen heitto. Ja tällä kertaa Andri naulaa tuon heiton. Andri. Ja jälleen Andri laittaa 3 pisteen pallon Ventoniemelle. Marttinen. Välittömästi Marttinen haastaa. Ottaa 2 pisteen hyppyheiton ilmaan. Laittaa pallon pussiin. Ziegler. Ziegler haastaa pannu Peltokangasta ja pääsee kyllä helposti ohi. Laittaa pallon. Ziegler jälleen haastaa. Laittaa pallon vielä Ventoniemelle. Ja Ventoniemi pääsee kuin pääseekin ohi Pitsen Remundin. Benson. Ja Benson onnistuneesti viimeistelee. On staattisen näköinen hyökkäys tällä hetkellä Kurella. Mennessä Ziegler kuitenkin pääsee Heinosesta kohtuun helpolla ohi. Ja viimeistelee toisen päähän Benson. Andre. Ja Andre laittaa pallon alaspäin. Nyt Kurheet kuitenkin onnistuu tuon pressi purkamaan. Back toiseen päähän 2 pistettä Kurheelle lisää. Pack. Heinen olisi ollut aivan vapaana tuolla, mutta Pack kuitenkin 3 pisteen heitto. Ziegler. Joka on Heinoselle. Ja nyt on Heinosen vuoro onnistua tuosta 3 pisteen liikata. Ziegler haastaa nyt Peltokangasta. Ne loppuun asti. Tuossa tilanteessa ei aivan nyt oltu Kyrin kannalta hereillä. Levypallon käy nappaamassa lopulta itselleen Kurihait. Jälleen hyökkäys levypallo Kurihaille. Tällä kertaa Andre. Saa Leinolle. Ja Leino nakuttaa Kurihaille 3 pistettä lisää. Ziegler vastaa välittömästi kohta Kurihaa ja laittaa pallon Lehtosta vastaan alaspäin. Ja on vielä tätä ottelua jäljellä. Lehtonen. Ja näin Lehtonen onnistuu tuossa heitossa.